Tässä on Suomi. Suomen rataverkko on 6000 kilometrin pituinen. Suomessa lainsäädännöstä vastaa eduskunta. Liikenne- ja viestintäministeriö ja sen alaiset virastot vastaavat rautateitä koskevan lainsäädännön valmistelusta ja lupahallinnosta. Liikenteen turvallisuusvirasto Trafi huolehtii rautatieliikenteen normien antamisesta ja lupahallinnosta. Sääntelyelimenä se valvoo myös markkinoiden toimivuutta ja ratkaisee toimijoiden väliset erimielisyydet. Liikenne- ja viestintäministeriön alaisuuteen kuuluva liikennevirasto on rataverkon haltija ja vastaa siinä roolissaan rataverkon ylläpidosta, kehittämisestä ja kunnossapidosta. Sen vastuulle kuuluvat väylät, mukaan lukien rautatiet, liikenteenohjausjärjestelmät, asemalaiturit ja asemien kuulutukset sekä laiturinäytöt. VR Group puolestaan on Suomen valtion omistava matkustuksen, logistiikan ja infrarakentamisen palveluyritys. Se harjoittaa rautatie- ja maantieliikennettä. Konsernin vastuulle kuuluvat kaukoliikenne, lähiliikenne, tavaraliikenne, henkilöstö ja VR:n junakalusto. Kaukojunia kulkee päivittäin noin 300, lähijunia noin 900 ja tavarajunia noin 450. Ratojen rakentaminen ja kunnossapito ovat liikenneviraston vastuualuetta. Liikennevirasto ostaa rakennus- ja kunnossapitopalveluita palveluntarjoajilta, kuten VR-Trackiltä. Liikennevirasto toimii sillä budjetilla, jonka eduskunta ja liikenne- ja viestintäministeriö sille myöntävät. VR Group on puolestaan osakeyhtiö, joka ansaitsee rahansa asiakkailtaan. Lähdetäänpä pienelle matkalle Turusta Helsinkiin. Noin 90% Suomen rataverkosta on yksiraiteista. Yksiraiteisella rataverkolla on ohituspaikkoja lyhyimmillään 10 kilometrin välein. Turun radalla noin 20 kilometrin välein. Yksiraiteisuus on yksi suurimmista haasteista junien täsmällisyydelle. Jos rataosuudelle tulee viivästys, siitä syntyy ketjureaktio, joka vaikuttaa aikatauluihin pahimmillaan tuntien ajan. Kohtauspaikkojen välit on suunniteltu tarkasti, mutta ne ovat melko pitkiä. Tämän vuoksi liikennettä on vaikea tasata ongelman sattuessa. Kaksiraiteisella radalla ongelmat eivät kasaudu niin helposti, mutta radan rakentaminen on erittäin kallista. Kaksiraiteisia ratoja ollaan kuitenkin tälläkin hetkellä rakentamassa jonkin verran. Nopeuksillakaan ei liikennettä ole kovin helppoa tasata. Junien maksiminopeuteen vaikuttavat muun muassa ratojen kunto sekä tasoristeykset. Jotta junalla voidaan ajaa yli 140 km tunnissa, rataosuudella ei saa olla yhtään tasoristeystä. Tasoristeykset aiheuttavat siis pysyvän nopeusrajoituksen. Miksi matkat sitten viivästyvät? Yleisimpiä rataverkolle ominaisia häiriöitä ovat kiskoviat, sähköradan viat ja ohjausjärjestelmän viat. Näistä vastaa liikennevirasto. Turvallisuus on aina tärkeintä. Jos matkalla ilmenee jokin vika tai häiriö, toimitaan sen mukaan, mikä on turvallisinta. Tämä taas puolestaan vaikuttaa täsmällisyyteen. Muita liikennöintiin liittyviä häiriöitä ovat muun muassa kalustoviat, junan valmistelun häiriöt ja henkilöstöön liittyvät asiat. Näistä vastaa VR. Lisäksi on ulkoisia häiriöitä, joihin ei juuri voida vaikuttaa, kuten onnettomuuksia, ilkivaltaa ja äärimmäisiä sääolosuhteita. Häiriöt ketjuuntuvat helposti ja viivästyttävät matkantekoa. Häiriöt saattavat aiheuttaa ongelmia moneksi tunniksi eteenpäin. Helsingin asemalla liikkuu arkivuorokautena noin 1300 junaa. Pääkaupunkiseudun junaliikenteessä Helsingin seudun liikenne HSL on VR Groupin asiakas. HSL suunnittelee ja järjestää joukkoliikenteen HSL-alueella ja tilaa joukkoliikenteen palvelut VR:ltä. VR vastaa itse vyöhykeliikenteestä eli liikenteestä esimerkiksi Keravalta Lahteen ja Riihimäelle sekä Kirkkonummelta Karjaalle. Yksiraiteisesta verkosta ja siitä johtuvista ongelmista huolimatta VR:n junat pysyvät hyvin aikataulussa. Kaikille paitsi ulkopuolisille häiriöille voidaan tehdä jotain. Riittävän budjetin avulla liikennevirasto voi esimerkiksi kunnostaa ratoja ennakoivasti. VR voi varautua ongelmiin esimerkiksi hyvällä liikennesuunnittelulla ja kalustoa kunnostamalla. Päättäjältä vaaditaan pitkäjänteisiä päätöksiä ja ennakointia. Suunnitelmia pitää tehdä yli 4 vuoden tähtäimellä, mieluimmin vähintään 10 vuodeksi eteenpäin.
Rataverkon kehittämisen pitkäjänteisellä suunnittelulla ja riittävällä budjetoinnilla edesautetaan, että junaliikenne on sujuvaa, turvallista ja ympäristöystävällistä myös jatkossa.